Rudeen pienessä tilassa hyvin ja Manninen käyttää sille tuolle viivalle ja Lehnen takaisin Granlundille ja Granlundin veto lähtee ja maali kolmalla alla ja siellä on! Suomi tasoittaa yhteen. Loistavasti seurataan siinä tilanne ja Sakari Manninen pöyhkää sen kiekon reppuun. Numero 1-1, kun 9-8 tuli toista erää on jäljellä. Rangaistusta oli jäljellä vielä kuvassa tällä kaudella takoi yhteensä. 32 tehopinnaa siinä lähtee vielä tuo veto ja niin kuin näkyy, niin olipa tyylikäs ajatus. Ja jos tuo oli rakennettu tilanne, niin täytyy sanoa, että siinä toimii kyllä Granlundin tietokone. Katsokaa mikä ratkaisu. Hän vetää tuolta Flexin kautta, osuuko se siinä matkalla syksteen. Se on kokonaan toinen juttu. Jos ei osu, niin oli hieno ratkaisu, mutta joka tapauksessa maali on tosiasia. Ja tuosta lähes nollakulmasta Persikisin suojusti kautta Sakari Mannalalla kiinni. Ja siitä pitäisi kiekko jostain repiä. Valtsens pelaa siinä Granlundia vastaan. Hyvin kiekko kaivetaan sieltä viivalle. Ja Lehtonen alkaa levittää peliä neljällä hyökkääjällä. Granlund ja Granlund vetää! Turhaa ylisanoja Mikestä käytetty ja katsokaa vielä, hän katselee jonnekin aivan muualle ja sitten lähtee hirmu tälli alakulmaan. Ja näin tällä kaudella Nashvillessä 64 tehopinnaa tehnyt Granlund pamauttaa MM-historiassaan 11 maalia. Hän on pelannut melkein pinnan per pelitahtia, kun 41 syöttöä ovat tuottaneet nyt yhteensä 39 pistettä. Ja niin kuin näkyy, niin 17 sekuntia ennätä. Are you listening? Damn. Yeah.